Moi! Tää biisi kertoo YouTubesta, joten let's go! Aloin tekeen tuben videoita, haluan kuvata mut ei oo ideoita. Vaikka mulla ois jo kassakameroita, ei kuvauskamattomata ilman ideoita. YouTubeen haluun laittaa kivoja videoita, mutta multa puuttuu vaan hyvät ideat. Sitten kun keksisin, niin kuvaisin äkkiä, että saisitte multa hyvää kontenttia. 24H, eka videoon tuli jotain avot 300 näyttökertaa. 16 tykkäystä, 10 tilaa ja alle vuorokaudessa kanavan luomisesta. YouTubeen haluun laittaa kivoja videoita, mutta multa puuttuu vaan hyvät ideat. Sitten kun keksisin, niin kuvaisin äkkiä, että saisitte multa hyvää kontenttia. Kontentti. YouTubeen haluun laittaa kivoja videoita, mutta multa puuttuu vaan hyvät ideat. Sitten kun keksisin, niin kuvaisin äkkiä, että saisitte multa hyvää kontenttia.